Okei. No niin, Erkki, ensinnäkin kiitos hienosta juhlasta, jonka olet järjestänyt. Täytit juuri pari päivää sitten 90 vuotta. Ja eilen oli hieno vastaanotto tuolla ravintola Keiteleessä, hotelli Äänekoski. Ja siellä oli runsaasti väkeä, vaikka koronavirus olikin pelotellut ihmisiä pois. Ja kaiken taustallahan nyt tässä on tämä sinun elämäntyösi. Olet 20 vuotta tutkinut tätä Suomen lähihistoriaa, että kuinka Suomen sota käytiin, se taustapolitiikka, joka on tärkein, että ne historiankirjoitukset, mitä on kirjoitettu Suomesta, Suomen sodista, niin on hyvin paljon tämmöistä sodan strategiaa, eikä niitä sodan syitä ja millä tavalla marsalkka Mannerheim johti Suomen sotaa, mitkä oli taustalla. Ja mielenkiintoista on tämä, että sinun ensimmäinen tämä kirja ilmestyi Ruotsissa otsikolla Finland is Stormens öga. Se on lähes 20 vuotta sitten painettu. Ja mielenkiintoista on kuulla sinulta, että miksi se toi ilmestyi Ruotsissa. Ja täällä on mielenkiintoista tämä, että tässä on ollut mukana Svensk bearbetning och radiering, eli Hautamäki on Torbjörn Elming. Kyllä. Eli minkälaiset yhteydet sinulla on ollut Ruotsia, mikä on se tausta siinä? Ja tärkein on ehkä se, että alussa tietää, että mikä sinua on motivoinut, miksi lähdit tähän isoon projektiin, kun nähdään, että se on teettänyt paljon töitä, joo, parikymmentä vuotta. Joo, silloin meidän täytyy lähteä vuodesta 1995. Ja se tarkoittaa sitä, että marsalkka Mannerheimin salainen asiamies Vilho Tahvanainen oli luovuttanut luettavaksi koosteen Mannerheimin käskystä kopioimistaan salaisista asiakirjoista, jotka Mannerheim aikoi luovuttaa sitten originaaleina Suomen valtion haltuun myöhemmin. Ja tämä tapahtumaketju kehittyi sillä tavalla, että tämä ystävä, jolle hän tämän koosteen ja muut tiedot, joita hänellä oli ja kopioita tuosta Mannerheimin kuuluisasta S32 kansiosta, jossa hän säilytti näitä salattuja asiapapereitaan, henkilökohtaisia asiapapereitaan, niin hän joutui siihen tilanteeseen, että hän ei ollut sodan aikana voinut julkistaa näitä ollenkaan. Ne oli aivan liian kuumia papereita, vaikka hän kolme kertaa yritti niitä saada julki. Ensimmäisen kerran muun muassa tässä sotasyyllisyysoikeudenkäynnin yhteydessä hän yritti tämä hänen asiamiehensä pyytää lupaa saada todistaa siellä. Ja silloinen presidentti Paasikivi ja oikeusministeri Kekkonen saivat hänet taivutettua sitten, että Suomen kohtalo on kysymyksessä, jos ne tiedot pääsevät julki, niin hän jätti sen silläkin kertaa ensimmäisen kerran itse selvittämättä nämä asiakirjansa. Niin, tähän kirjaan sinä olet ottanut aivan kuvan tuosta Vilho Tahvanaisesta, niin, joka siis julkaisi oman kirjansa erikoisagenttina. Ja oli siis tämä radiooperaattori marsalkka Mannerheimin ja tärkeiden neuvostoliittolaisten vaikuttajien kanssa, joista yksi oli tietysti Josef Stalin ja sitten oli marsalkka Sapožnikov. Kyllä. Ja siltä pohjalta hän julkaisi kaksikin kirjaa ja hän on ollut hyvin isänmaallinen ihminen, kun uskalsi julkaista kirjat ja tällä tavalla meillä on valjennut sitä salaista taustapolitiikkaa, jota noitten ennen jo 30-luvulla tapahtui ja sitten talvisodan ja jatkosodan aikana. Niin, tämä tieto on kulkenut ja sen joutuu kuljettamaan vuodesta 30 lähtien, oikeastaan 28-29 vuosista lähtien tämän tiedon kuljettamaan näihin sotavuosiin saakka. Tämän asiamiehen ollessa mukana alusta alkaen siellä. Ja
Tämä tarkoittaa silloin sitä, että asiamiehen omaama tieto, Marskihan kuoli sitten siinä välillä myöskin, ja tämä omaama tieto tuli julkaistavaksi tämän asiamiehen toimesta monien kommellusten jälkeen. Siinä tämä yksi väliupseeri, joka oli tässä tämän tiedon kanssa tekemisissä, niin sairastui eikä pystynyt sitä jatkamaan, tätä tutkimustyötä. Ja silloin siirtyivät nämä, ja sitten kuoli tämä asianomainen radiomies ja agentti Tahvanainen. Molemmat oli pois, ja tämä viimeinen upseeri, jolla oli ollut näitä asiakirjoja, pyysi luovuttamaan nämä eräiden keskustelujen jälkeen minulle, otettuaan yhteyttä tämän Tahvanaisen edustajaan, poikaan, Pekkaan, niin että käykö se päinsä, ja se sopi Pekalle, että jonka luona me kävimme muuten sitten. Kyllä. Että ne paperit voidaan luovuttaa minulle. Ja tämän käynnin yhteydessä sitten, mitä oli loppuja vielä jäljellä Martan polttamien lisäksi, tämän vaimohan menetti hermonsa siinä systeemissä, kun tätä hänen miestään vainottiin se ensimmäiset 20 vuotta henkeä viemällä uhkaamalla, että hän siis ei ole totuudessa kiinni. Niin hänen jäämistönsä ja sen tekijän oikeudet luovutettiin sitten eräässä meidän käynnissä, kun me kävimme hänen luonaan, hänen ainoan perijänsä ja jälkisäännöstensä hallitsijana olevan Pekka Tahvanaisen toimesta minulla. Ja tästä alkoi sitten 1995, kun tämä kuolemantapaus, jolloin Tahvanainen poistui, tapahtui 1992, niin oli sitten mulla valmius, ja kun minä jäin eläkkeelle 1993, niin mulla oli valmius paneutua tähän tilanteeseen ja tutkia näitä papereita. Ja siinä vaiheessa tuli käsiin sitten tämä hänen ensimmäinen julkaisunsa, joka oli tapahtunut tällä erikoistehtävä kirjalla, jossa hän oli osan näistä omaamistaan salaisista asiapapereista ja tuonut julkisuuteen vuonna 1971, jolloin hän katsoi, että maailma pystyy niin kuin käsittämään, mistä on ollut kysymys. Että se voi ottaa vastaan ne ilman noin epäilemättä, että ne on vaan jotakin muuta. Tässä toi kirjassa mainitsit tosiaankin tämän nimen Torbjörn Elming. Kuka hän oli sitten? Hän oli mies, joka ilmestyi kuvioon ihan samanaikaisesti, kun minä aloitin tämän työskentelyni 1995. Hän oli ruotsalainen everstiluutnantti, joka oli kiinnostunut Suomen asiasta kovasti. Ja kun hän tiesi sitten keskustelujemme jälkeen, hän tiesi, että mistä on kysymys. Niin hän sanoi, että hän yrittää käyttää kaikki Ruotsin sellaiset tiedot, mitä siellä on mahdollisesti armeijan hallussa, voi sanoa näin, niin käyttää niitä hyväksi tämän jatkon tekemiseksi tähän ruotsalaiseen painokseen. Kyllä. Ja kun tätä yhdessä sitten, miten moninainen tämä on, että ei ole ihme, jos on, ei ymmärrys riitä aina sivullisella, kun ei se riitä minullakaan. Että tähän kytkeytyy sitten 12 vuotta muistaakseni Folke Benjamin. Joo. Suomen lähetys, ruotsalainen toinen kakkoslähettiläs, taikka miksi heitä sanotaan, Suomessa, Helsingissä 12 vuotta toimineena, tuli Elmingin kautta tähän mukaan. Me Ruotsissa kokoonnuimme useita kertoja tämän asian suhteen, ja minä vein heille
käsikirjoituksia, joita oli suomeksi ja ruotsiksikin välillä. Ja nyt kävi niin, että muutaman vuoden kuluessa mulla oli ruotsinkielinen käsikirjoitus melko täydellinen käsissä. Ja silloin totesimme sen, että kun tästä Tahvanaisesta, joka oli julkaissut sen kirjansa 71, joka meillä oli suomenkielisenä käytössä, oli tehty epähenkilö. Siis sellainen henkilö, jolla tuntui välillä, ettei silloin ollut oikeutta elääkään ollenkaan, puhumattakaan, että se olisi ollut Mannerheimin erikoisasiamies ja niin päin pois. Niin hän oli poistunut juuri kuvioista sitten kuoleman kautta tässä ja näin ollen tämä meidän puulaaki sitten, tämä ruotsalainen ja minun välinen puulaaki, sillä oli hetken päästä, muutaman parin vuoden päästä, niin oli tuommoinen kirja, joka olikin ruotsinkielisenä jo olemassa käsikirjoitus siitä. Aivan. Ja syntyi tämä ensimmäinen painos tästä kirjasta ruotsinkielisenä. Kyllä. Mutta tämä Torbjörn Elming ei nyt ollut ihan mikä tahansa henkilö Ruotsin armeijassa, että oli merkittäviä tehtäviä. Joo, hänellä oli merkittäviä. Hän oli laskuvarin jääkärikoulun komentajana siihen aikaan, päällikkönä. Laskuvarin komentajana ja erikoisjoukkona oli komandojoukot. Kyllä. Voidaan ajatella siis, että tämä on käynyt tämmöisen ruotsalaisen tarkan selvityksen myöskin, eli ne tosiasiat, mitä tänne on kirjoitettu, niin vastaa sitä käsitystä, mikä Ruotsissa on. Niin, joo, tässähän käytti ystäviään, juuri niin kuin tämä Folke Benjaminkin, tämä lähetystön toinen mies, niin, joka hyvin tarkkaan tutki näitä tutkimuksia, ja hänen vaimonsa sisar Lundin yliopistossa on käynyt läpi myöskin näitä juttuja sitten. Sitten hän on tämmöisen johdantokirjoituksen kirjoittanut myöskin professori Kent Zetterberg, joka on Ruotsin puolustuskorkeakoulun professori. Voitko siitä sanoa jotain? Se on hänen hankkimansa ja kun hän oli tutustunut tähän käsikirjoitukseen, niin nimenomaan Torbjörn Elming oli se, joka sai häneltä sitten tämän mahdollisuuden tehdä tämä johdanto tai tuommoinen tarkastelukirjoitus, miksi niitä nyt sanotaan sitten. Käsikirjoituksen tarkastelusta, niin. Et se on käynyt aikamoisen tarkastusvaiheen läpi, tutkittu näitä asioita Ruotsissa, että on kiistatonta se juoni, mikä tässä on tullut esille. Ja tämä ykkösosahan nyt käsittää sitten aikakautta siihen, kun talvisota käytiin, niin voitko nyt jollain tavalla arvioida, millä tavalla Ruotsi on liittynyt sitten näihin Suomen varsinaisiin tapahtumiin, sotatapahtumiin? Onko jotain sellaista, mitä ruotsalaisten pitäisi tietää? Siis nythän Marskihan sai tämmöisen arvokkaan kunniamerkin vuonna 1942, joka oli korkein kunniamerkki, mikä Ruotsissa on, ja se annettiin sitten aivan erityisistä ansiosta marsakka Mannerheimille. Voitko siitä kertoa jotain, kun se kävi luovuttamassa silloinen Ruotsin kruununprinssi keväällä 1942? Niin, tässähän tietysti pohjaa luo se koko ajan, että Ruotsissa oli Elmingin lisäksi oli muitakin henkilöitä, jotka olivat näistä asioista kiinnostuneita ja Ruotsi joutui sitten näiden ennen talvisotaa Euroopassa käytyjen sopimusneuvottelujen ja monien seikkojen johdosta tietyllä tavalla ottamaan kantaa tähän Suomen kysymykseen myöskin talvisodan aikana ja yhteistoimin Marskin kanssa, vaikka se oli alussa vaikeaa. He sopivat, että Ruotsi ei missään tapauksessa pyri mukaan sotilaallisena Suomen niin kuin täyskaverina tai liittolaisena, vaan pyrkii pysymään puolueettomana pitääkseen auki muun muassa tietolinjat länsimaihin. Aivan. Joiden ja Saksan välillä oli jo silloin, niin kuin sanotaan, tilanne kehittynyt sellaiseksi, kun se oli kehittynyt.
ja kehittyi sitten neljättä talvisodasta lähtien eteenpäin. No pitääkö nyt paikkansa se, kun on väitetty, kun Marski sai tämän korkean kunniamerkin, että itse asiassa Marski pelasti Ruotsin joutumasta sotaan. Eli oli suunnitelmissa, että Saksa olisi valloittanut Ruotsin ja Ruotsi olisi joutunut sodan syövereihin, joka ei soveltunut siis Marskin suunnitelmiin. Ja toi Marski kieltäytyi antamasta sotilaallista tukea Saksalle, Adolf Hitlerille, että tässä olisi puhelinkeskustelu käyty muun muassa. Ja tämä vältti sitten sen, että Ruotsi ei joutunut sodan syövereihin ja Ruotsi pystyi tukemaan Suomea sitten tässä sodan kurimuksessa jopa niin, että Ruotsiin meni noin 60 000 suomalaista lasta, jotka otettiin sinne hoidettavaksi, kun meillä vallitsi pula ruoasta ja lääkkeistä. Joo, tämä humanitaarinen avustus se on ollut moninainen ja suuri, mutta on muistettava, että näiden, sanoisinko, länsivaltojen huijauspuheiden rinnalla Ruotsin apu, jota länsi lupasi kymmeniä tuhansia, jopa tarvittaessa satoja tuhansia miehiä tänne Pohjolaan Norjan maihin nousun onnistuessa tuoda taistelemaan Saksaa vastaan, aivan, ei Neuvostoliittoa vastaan. Niin tässä tullaankin nyt siihen juuri, että Marski neuvotteli Ruotsin kanssa ja piti Hanssonin ja kumppanit tarkkaan, Günterit ja muut, selvillä siitä, että on sittenkin puolueettomuus on parempi kuin mikään suora liittoutuminen. Mutta talvisotaan jo tuli ruotsalaisia, tuli lentokoneita, tuli aseita, tuli miehiä, joita ei tullut länsimaista. Se on ne määrät, mitä tänne tuli, niin ne on aivan olemattomia ajatellen sodankäyntiä, vaikka hyvällä mielellä tulivat ja uskollisesti ne, mistä maista niitä tuli sitten talvisodan loppuvaiheeseen. Nythän on kerrottu, että paljolti, että länsivalloilla, Englannilla ja Ranskalla oli siis tarkoitus tulla Norjan kautta auttamaan Suomea, joka olisi edellyttänyt, että ne väkivalloin oikeastaan olisivat tulleet Ruotsin rajan yli. No sinulla on tarkempaa tietoa siitä, että se ei olisi voinut toteutua, koska siellä oli Ruotsin joukot vastassa. Ja ymmärrän, että sinun on hyvä ystävä siellä ollut etulinjassa. Ja käsky oli siis estää tämmöinen sotilaallinen interventio. Ja sitten myöskin, että rautatiet olisi ammuttu rikki. Kyllä. Että se ei olisi onnistunut se invaasio, jonka perimmäinen tarkoitus oli sitten kuitenkin, että länsivallat olisivat ottaneet haltuunsa nämä Ruotsin rautakaivokset, joka olisi kuristanut Saksan sotatoimet, eikä suinkaan auttaa Suomea. Eli siis se oli täysin mahdotonta, että sinulla on ollut hyvä ystävä siellä rintamalla, joka tästä on kertonut. Voitko vähän vahvistaa? Niin, tässä pysytään sillä uralla, jolla loputkin tiedot täytyy tarkoin ja täpselt, niin kuin virolainen sanoo, niin panna oikeaan järjestykseen ja aikaan ja tapahtumiin ketjuun. Ja siinä multa meni 20 vuotta siinä. Niin on turha kuvitella, että mekään pystymme tässä nyt selvittämään sitä kertaheitolla tätä juttua. Kohta 1 länsivaltojen suunnitelmassa. Saksaan menevän Ruotsin malmi on pysäytettävä. Malmivienti on pysäytettävä. Se oli Churchillin tärkein pyrkimys ja Ranskankin. Ja myöhemmin jopa Rooseveltinkin. Se on pysäytettävä. Millä keinoin? Me estämme sen merellä, upotamme, kun vaadimme puolueettomuutta, että ne laivat eivät saa käyttää Norjan noita rannikkovesiä. Jos ei se toteudu, me miinotamme ne. Me miinotamme vieraan valtion aluevesiä, että sieltä ei tule niitä tätä. Sen jälkeen Churchill viisana miehenä keksi, että me saamme 2 kärpästä yhdellä iskulla. Kun sanomme, että me haluamme nousta maihin joukkojen kanssa Norjassa ja mennä Ruotsin rautakaivosten kautta. Silloinhan se vienti sieltä loppuu Norjan kautta, Narvikin kautta, luonnollisesti ihan.
ja mennä tuota Suomen rajalle saakka tuota niin auttamaan Suomea Neuvostoliiton hyökkäystä vastaan. Hetkellä ja aikana, jolloin Suomella ja tuota Neuvostoliitolla oli voimassa olevia sopimuksia, hyökkäämättömyyssopimukset ja muut tällaiset, niin he lupasivat, että he tulevat auttamaan Suomea Neuvostoliittoa vastaan. Mutta ei se riittänyt, vaan heillä oli myöskin sopimukset salaiset Stalinin kanssa. Että hän oli tietoinen tästä yrityksestä, että kun heidän joukkonsa tulevat Kuusamon Kiestingin suunnasta Tornionjoelle, he tervehtivät siellä Ironsidein länsijoukkoja, jotka ovat nousseet maihin Narvikissa, tuolla Kristiansundissa ja missä rannikkokaupungeissa niillä oli nämä päämäärät nousta maihin. He tervehtivät siellä toisiaan. Eli heillä oli sopimus olemassa tästä. Tämä oli osa sopimusta, joka oli syntynyt 30-luvulla jo pöytälaatikkosuunnitelmaksi Moskovassa. Ottaa Pohjois-Ruotsi haltuun tulevia sotatoimia varten, tulevaa suurta sotaa varten. Sinulla oli toi hyvä ystävä, niin kuin mä ymmärsin, luutnantti, joka oli siellä rajalla, jossa tuli myöhempi Ruotsin puolustusvoimien komentaja. Mikä hänen nimensä? Stig Synnergren, joka vahvisti sen, Synnergren. Joka vahvisti sen, että hän oli luutnantti silloin. Kyllä. Hänen komppaniansa oli vastapäätä Narvikian Ruotsin puolella radan varressa, ja siitä olisi alkanut sota, jos olisi tullut länsivallat siitä, jotka oli päättäneet tulla. Aivan. Pakolla, jos ei hyvällä pääse. Kyllä. No voitko sitten kertoa jotain siitä, kun siis Saksa kuitenkin sitten käynnisti operaatio Weser-Übung, jossa ne ennättivät ennen englantilaisten maihin nousua Narvikkiin, niin voitko kertoa siitä taustasta jotakin, mikä laukasi tämän? Ja mikä laukasi siinä sitten samassa yhteydessä, että toi Suomihan sitten teki nopeasti ja Neuvostoliiton kanssa rauhan, talvisodan rauhan. Mutta toi, miten nämä niinku liittyy? Mikä oli tämmöinen, siis sehän oli kova teko, että Saksa meni Tanskan kautta Norjaan. Ja se oli kohtuullisen helppo, eli siis mitään sotaa ei syntynyt Tanskassa eikä myöskään Norjassakaan. Että generaali Dietl vei toi joukkonsa Narvikkiin juuri ennen kuin englantilaiset tehtiin tämän. Voitko kertoa tähän liittyvää tapahtumaketjua? Miksi tämä laukasi, että saksalaiset lähtivät tällaiseen yritykseen? Ja sitten toisaalta, niin kun puhutaan, että talvisodan rauha olisi tehty sen takia, että Suomi ja Neuvostoliitto uskoi ja pelkäsi, että länsivallat sekaantuu tähän, joka nyt näyttää olevan pelkkää bluffia, että mikä niin kuin tässä oli se taustana, että nämä tapahtumat etenivät? Totean heti, että se oli hämäystä, tämä länsivaltojen tulo. Aivan. Churchill käyttää siitä sanontaa peite, aivan, joka heillä oli tässä asiassa ja joka valitettavasti repeytyi tämä peite sitten, että se paljastui. Ja miten se paljastui, se on juttu, joka alkaa sieltä 39 ja 38 luvuilta, kun Saksa tekee sopimuksia Neuvostoliiton ja Stalinin kanssa. Oikeastaan 36 lähtien, jolloin tehdään ensimmäinen sopimus siitä, että Saksa ei tavoittele mahdottomia. Mutta 15.10. Puola on lyöty. Puola antautuu muistaakseni siinä 8-10, se on vähän päivämäärällä on siinä merkitystä, antautuu. Ja silloin Stalin on ensimmäisen kerran valmis viisaudessaan ja juonikkuudessaan tekemään sopimuksen länsivaltojen kanssa siitä, että hän asettuu toiseen rintamaan. Siis lännen rintamaan. 15.10.39.
heti Puolan sorruttua. Ja samaan aikaan alkaa tulla tietoja, samana syksynä tulee muun muassa Quisling käymään Berliinissä. Mutta ei hän ollut ainut, vaan sinne tulee tietoja, tiedustelun kautta tulee tietoja Saksalle, että englantilaisia juoksee kuin Vilkkilän kissoja siellä Norjassa tekemässä maihinnoususuunnitelmia. Ei niitä voitu pitää salassa, koska ne teki aika avoimesti sitä, tietäen, että se on mahdotonta. Saksalla ei ole sellaista laivastoylivoimaa, että se ei pystyisi Englanti sinne tulemaan. Aivan. Saksalla ei ollut sellaista laivastoa. Sillä oli sukellusveneitä kyllä, mutta ei laivastoa, pintalaivastoa. Ja niin käy sitten, että joulun tienoilla alkaa myöskin Hitler ja hänen esikuntansa vakuuttua siitä, että ne tiedot, joita koko ajan Norjasta tulee ja heidän tiedustelunsa myöskin länsimaissa, Lontoossakin, saavat niistä vihiä jo, että on tehty päätös, että maihinnousu tehdään. Aivan. Tarkoituksena todennäköisesti tajusivat he sen, että rauta saadaan pysymään sieltä pois sinä aikana, kun ei Itämeri on jäässä. Ei pystytä enää tätä kautta kuljettamaan rautaa, ja se on tärkeää tulevassa sodassa. Sodan tulon, suuren sodan tulon, kaikki tiesivät osapuolet silloin. Siitä ei ollut hetkenkään epäilystä. Ja niin, tämä valmistelu eteni sitten monien mutkien kautta länsivaltojen kesken siellä, että meillä on mahdollisuus huhti-toukokuuhun mennessä saada joukot ja linja-asiat siihen kuntoon, että voimme tehdä maihin nousun. Siis huhti-toukokuun 1940. Niin. Mutta Churchill ei tykännyt tästä. Hän näki, että tieto kun on mennyt Saksaan, niin siellä pannaan kans rullat pyörimään. Ja silloin alkaa kilpajuoksu, niin kuin se on monta kertaa tapahtui sitten toisen maailmansodan syntymisen yhteydessä ja niin edelleen. Niin syntyy kilpajuoksu helposti nyt sitten siitä Norjan retkestä. Ja näin alkoi Weser-Yypungin valmistelu. Ja siitähän on tarkat dokumentit mullakin tuolla, että mitä sillä tarkoitettiin, että saadaan Norjan rannikko haltuun. Sieltä pystytään kuljettamaan rautaa tarpeen vaatiessa talvisaikaan. Sieltä saadaan lentokenttiä, joilta koneet yltää Englantiin asti paremmin. Ja pystytään hallitsemaan sitä avustusta, jota Amerikka jo työnsi 40. lähtien, marraskuusta lähtien, täältä Murmanskin kautta. Aivan. Että sillä oli, Saksalla oli tämä tarkoitus siinä. Ja näin paljastuu sitten, kun ollaan 40, Suomi taistelee sitten tämän jälkeen, alkaa venäläisten vuoro. Tässä oli heidän vanha laatikkosopimuksensa, että he ottaa Skandinaviankin mukaan tähän hyökkäykseensä. Ja nyt näyttää siltä, että sinne tulee heidän tuleva ja jo oleva liittolainen länsi tulee sinne. Siinä on operaatio Poro. On operaatio Poro, niin. Että se Poro tavallaan niin kuin särkyy tässä lännen osalta, mutta että kuinka paljon Stalin vaatii siinä osuutta sitten siinä, niin se oli vielä tavallaan auki. No mielenkiintoista on tämä, että sitten kun, siis Saksahan sitten lähti laivastollaan myöskin Norjaan. Ilmeisesti heti, kun oli mahdollisuus purjehtia. Mutta tämähän oli Norjan rannikko, oli miinotettu. Et miten se onnistui, että Saksan laivasto pääsi näiden miinakenttien läpi? No niin, sattumukset on nyt taas sitten tulee siihen, että kun päästään vuodenvaihteen yli 39-40, Suomi tappelee hengestä ja elämästään helmikuussa sekä Kannaksella että muualla ja viimeiset reservit on tulessa ja silloin tietää Hitler, että mitkään sopimukset, jotka on tehty Suomen ja Neuvostoliiton välillä, niin ei pidä paikkaansa, ja hänellä on ollut tässä kaappisopimuksessa Suomen valloittaminen jo mukana ja koko Skandinavian valloittaminen mukana, että nyt on tehtävä jotakin, ja saksalaisten vakoilu kasvaa koko ajan Norjassa ja muualla ja tulee selville, että heillä on tosiaan suunnitelma, jolla on oma nimensäkin,
muista nyt oliko se Katerine vai mikä se nyt oli sitten, se Churchillin suunnitelma, mutta nyt tulee kuvaan sitten sellainen tieto, että ja minä käytän siitä ainoastaan sen tiedon, mikä on tullut minulle Tahvanaisen papereista ja näistä Marskin papereista, että olisi jotakin kanavaa pitkin. Onko se lentokone alasotto, joka on Lontoossa käymässä, venäläinen kone, jossa on kenraali Kuriiri ja miehistö, jonka kone on lentokentän syrjässä vartioituna eikä tule ollenkaan niin kuin muuhun liikenteeseen mukaan siellä kentällä, mitä tapahtuu. Se oli helmikuussa 40. Se oli helmikuussa 40. Tämä kone, kun on laskeutunut, niin kentällä oleva saksalainen vakoja, työntekijä, toisin sanoen lentokenttätyöntekijä, ilmoittaa esimiehilleen tuonne Saksaan, että tämmöinen kone on laskeutunut, Churchillin auto on vastassa ja sieltä on korkea-arvoinen sotilashenkilö noussut autoon ja hävinnyt Churchillin kanssa pois. Ja kone on vartioituna siellä kentän laidalla, pikitoratojen laidalla. Ja seuraavana päivänä se ilmestyy tämä auto takaisin ja henkilö tuodaan, jolloin tämä pystyy sanomaan tämä siellä kentällä ollut saksalainen vakoja pystyy sanomaan, että se on venäläinen kone, vaikka siinä ei ole tunnuksia, se on venäläinen malli, ja että se on korkea kenraali tämä, joka siellä niin on. Niin saksalainen kone? Niin se lentokone oli saksalainen? Siis tämä kenraalin kone? Ei, kun venäläinen. Venäläinen. Hän tuli venäläinen niin, koneella ja lähtee aivan, samalla koneella. Venäläinen kone. Samalla koneella, jota vartioidaan pistimin siellä, siellä kentällä. Niin. Ja tämä kone kun lähtee liikkeelle, niin samalla on Berliinissä tieto, että kone rullaa kiitoradalla. Ja silloin hälytetään kaikki Pohjanlahden nämä erikoislentueet seikkailemaan täällä Itämeren eteläosan ympäristössä ja millä pystyivät nyt seuraamaan tämän yksittäisen koneen liikettä sitten. Ja se otetaan alas ja vaaditaan pysähtymään ja 4 tuntia kestää tämä operaatio sitten, kun todetaan, että se on ystävämaan kone, jonka kanssa meillä on sopimukset olemassa ja voimassa, eli neuvostoliitollainen kone. Mutta samalla tiedustelumiehet tutkivat joka putken ja pätkän sieltä koneen sisältä sen 4 tunnin aikana, minkä se on pysähtyneenä siellä, koska silloin otettiin miehiset ulos sieltä kaikki, ketä siellä oli siellä koneessa ja siellä muutamia henkilöitä, mutta tämä kenraali oli siellä. Ja nyt löytyykin sitten 15.10.39 jo tehty sopimus, jossa Stalin on vaihtanut puolta. Tämä on pommi Saksalle, täyspommi. Aivan. Kun ne huomaa tämän, että he on olleet koko ajan nyt vähän niin kuin väärillä jäljillä. Heidät on niin kuin petetty. Heidät on petetty. Mm. Joo. Ja näin käy, että kun tämä tapahtuu 8.9. päivä tämä operaatio, niin 10. päivä lähtee ensimmäiset sähkeet. 10. helmikuuta, niin. Lähtee ensimmäinen sähke esimerkiksi Moskovaan, jossa sanotaan, että toivomme, että pyrkisitte rauhaan Suomen kanssa ilman, että ei synny sotatoimia, koska Saksalla on tärkeitä taloudellisia ja tämmöisiä asioita Suomen kanssa selvitettävänä, että emme halua tuon Itämeren piirissä varsinaista sotatilaa, koska Euroopassa näyttää muutakin olevan sotaa ihan juuri syntymässä. Että pyydetään, että tehtäisiin rauhaa. Aivan. Joo. Tätä harkitsee Moskova. Kenraalit sanoo, että se on pikku juttu. Suomen armeija on tässä vaiheessa polvillaan. Rukoilee vaan henkensä menoa, kun puna-armeija rynnistää. Ja niistä asioista minä olen jo selvillä, että miten se rynnistys on tapahtunut. Aivan. Liiankin hyvin. Joo. Niin silloin Saksa huomaa, että nyt on tilanne se, että se ensimmäinen lännen vaatimus ja Churchillin vaatimus, että saadaan raudan kuljetus poikki,
on jo riittävän tärkeä aihe siihen, että meidän pitää pystyä se estämään. Aivan. Ja sitten nämä tukikohdat siellä, että jos ne saa tukikohdat täältä niin Norjan alueelta, ja mahdollisesti Ruotsikin joutuu silloin harkitsemaan jo tuota tilannettaan, niin meidän on ehdittävä ennen nyt. Aivan. Estämään se homma. 10. päivä helmikuuta 40 lähtee uhkavaatimus Moskovaan. Jos ei lopeteta, niin Saksa siirtyy heti ilmavoimillaan pommittamaan venäläisiä joukkoja, jotka hurraa jo voitostaan, talvisodan voitostaan. Aivan. Ja me ollaan, niin kuin sanottu, polvillamme vähän. Aivan. Niin. Aivan. Ja silloin harkitsee Stalin nimenomaan, kun generaalit ovat sitä mieltä, että eihän tässä ole enää kuin viikonpäivät, kaksi korkeinta, ei Saksa enää tehdä mitään, aivan, kun me otamme Suomen. Aivan. Niin Stalin sanoi, että ei käy. Ja yksi se henkilö, joka täällä silloin oli, joka oli mahdollinen tämän solmun aukaisemaan, oli Marski. Aivan. Ketään muuta ei ollut silloin Suomella siihen hätään panna.